Tervehys. Ruvetaanpa kahtelemaan Corolla-projekti edistymistä tästä näin. Ja se nyt on pikkusen ottanut korityöt eteenpäin. Tässä on vähän hiljaista ollut tämän suhteen, mutta yritetään taas vähän sen jotta saada aikaiseksi, niin homma etenisi. Jonkun verran porukka katsoi sitä esittelyvideota, missä käytiin vähän läpi, että mitä kaikkea siinä on, niin katsotaanpa mitä sieltä on löytynyt lisää ja ruppeeko olemaan epätoivosta vai hyvällä mallilla. Eli minun hyvin tuuletettu paja on tässä näin pihassa. Ja sielläpä se on vähän ylöspäin korotettuna tuo auto ja vähän mukavampi puuhailla tuolla varsinkin alaosissa auto. Ja helmä on valakke. Se on nyt vaihdettu kokonaisuudessaan tämä ulkopelti. Sinne piti tuonne takapäähän sitäkin sisäpystypeltiä osittain vaihtaa. Minä yritän tähän lisätä video kuvia vähän tukemaan sitä. Eilen aloitin tutkimaan sitten oven alareunaa. Se vaikuttaa ihan hyvältä. Pitää vielä putsailla paremmin. Se on vaan tuommoisella putsauslaikalla ajettu tuo maali auki, niin näki tuo alareunan kunnon ja se vaikuttaa ihan hyvältä. Takakaaret on kanssa ajettu pellille. Sinnehän oli joskus vaihdettu nämä kaaret. Tästä oli ne kitit lohkeillut jonkun verran, niin minä ne putsailin sieltä poikkeen. Saadaan sieltä pellille asti hommat ja saadaan sinne sitten uudet pohjat tehtyä nytten kokonaan. Tuolla oli pikkunen paikka, tuli tuonne helman takaa päätty ja sieltä se oli saanut se hiekan sinne helman sisään. Luultavasti sen takia ruunnut se helma pehmenemään sitten. Antennin reijä laittoi umpeen tuolta, ei tule ainakaan piiska. Tässä on ilmeisesti golfin kaaret, luultavasti pyöreissä on ainakin semmonen, että se ei ole originaalikaari tuo. Tai se on niinku pullempi tuo kaari. Sisusta purettu poikken, täällä on romuvarasto oikeesta. Tuolta löytyi pikkunen paikka tehty tuohon noin. Siinä on tuossa tuo tunkinnostokohta, sillä menee semmonen tukirauta tuonne lattiaan, niin se oli vähän tunkilla rutisteltu joskus, niin sieltä löytyi yksi pehmeä kohta. Olisiko tuo joku 3x5 cm paikka on sinne tehtynä nyt. Lattialla oli joskus, tässä on bitumi ollut tämmönen alkuperäinen, tässä on vesi seisonut joskus. Se on ottanut väriä, mutta tämä on ihan kovaa niinku tästäkin. Näette tuluppien reikien kohdalta, että tämä pitää vaan hyvin putsata ja kahtoa läpi ja maalata sitten uudestaan. Tämä oli yllätys. Minä arvelin, että täältä löytyy enemmänkin, kun se näytti aika hirveältä, kun siinä oli se ruoste tuli täältä bitumin välistäkin. Mut se on vielä kovaa onneksi. Apukuskin lattia oli siistimpi. Niille tehdään vielä putsaus tuolle lattialle ja vetään sinne uusi maalipintaan. Niin se on varmasti ihan jees. Tässä ovessa oli semmoista repeilöä. Mä en tiedä mistä se on tullut. Onko tässä on joskus se auto palannut vieressä? Niin siellä tulee vähän niinku semmoinen ohut ruostekerros välistä. Mut se ei niinku ole tähän pelttiin tehnyt vielä syöpymiä mitään. Sillä on semmoinen tasainen vähän niinku ohut ruoste niillä kohti. Mut sitten kun mennään tänne, missä on ihan siisti maali, missä ei ole repeilyä ollenkaan, niin siellä on ihan ok. Oven alareunakin ihan siistissä kunnossa. Minä sitä eilen illalla putsasin tuossa. Tää vielä tuo saaman reuna saadaan vielä puhtaaksi ja epoksoja sitten tämä alareunakin. Sen pitäisi mennä ihan hyvin siitä eteenpäin.
tätä takakulumaa piti hitsata vähän, sillä oli... Tätä on varmaan joskus pökätty johonkin, se oli pikkusen lontonlaji. Muuta, niin... Siihen piti pistää vähän peltiä ja vaatti se vähän kittiäkin ei sen puolella. Mut tuota, se on nyt kova. Se on ihan ehjä. Kontin luukusta pistin merkki ja reijät umppe. Jos pistän merkit, niin pistän sitten teipillä ne paikalle. Tällä puolella oli tämä alareuna ihan hyvä. Senkin vaan putsasin tuosta ja kävin läpi. Sitten toisella puolella tankinluukun alareuna on tehty tähän. Tuohon on tehty paikka. Siinä näkyykin vähän jälkeä. Sitä ei ihan virheetön tullut, mutta se on nyt hitsattu umppa ja siellä on pelti kuitenkin. Täältä kanssa ajettu kaari puhtaaksi. Täälläkin on vaihdettu joskus aikaisemmin tämä kaari. Se on ihan ehjä. Mutta nyt on ne halakeilet kitit ja pohjamaalit raavittu sitä poikkeen laikalla ja vetty epoksille. Sitten eilen illalla tuossa aloitin. Tämä apukuski Helema on nyt ajettu pellille. Ja tämä on ihan siisti. Tälle ei tarvitse tehdä oikeastaan mitään. Tuolla on vielä likkaa tuolla pistehitsessä ja noissa, mutta ei tuolla sen verran montussa ovat, että tuolla pyörivällä laikalla ei päässyt sinne asti, mutta tuolta pikkusen oikeasta etupuolelta on tunkilla vähän rutistettu tuota, niin tuota peltien kanttia vähän oikeasta. Pien lommosina tuossa Helemassa on, mutta sen takia en ruppe tuota vaihtamaan siihen peltiin. Tämä on ilmeisesti alkuperäinen, että tämä ei ole ehkä koskaan vaihdettu edes. Että se on kovaa ja hyvässä kunnossa. Se on tuota ihan hyvä asia. Ei varmasti huono. Tältä puolelta pitää ajettua oven alareuna vielä puhtaaksi, mutta se äkkisistään näyttää siltä, että tuskin on mitään ongelmaa sen kanssa. Mut käytetään sekin puhtana, niin nähdään, että jos sinne tarvii peltiä laittaa, niin laitetaan tässä vaiheessa. Jos ei tarvii, niin se on aina parempi tietysti. Ja ennen kuin tuon tankiluukun alareunan hitsailin tuossa, niin puotin tankin poikkeen tuolta ja sekä ei tuo pohja näyttänyt siltä alta mitenkään mahdottomalta. Sillä joku kukka tuolla, mutta kontin posket ja nuo ihan ehjän näköiset. Sen suhteen. Muutamia kukkia nämä pitää putsailla tätä ennen kuin tankin laittaa takaisin. Mut ei pitäisi hitsattaa vaan olla siellä. Akselissa näyttää tuo Panhardin korva ihan kovalta vielä. Akseli kun kehtäisi käyttää irti ja puhistaa ja muualata, niin tulisi siistimpi. Mut ei vaikuta ollenkaan pahalle. Jos ajatellaan, että kyseessä on kuitenkin about 40-vuotias auto, niin varmasti pehmeämpiäkin yksilöitä on olemassa. Mutta tuosta kun pääsee vielä nuo loput hommat kahtelemaan läpi, niin rupeaa näkemään, että joko ne isoimmat peltityöt olisi tehtynä. Että ei vaikuta ollenkaan pahalle. Tai pahalle ja pahalle. Minä en ole mikään ammattilainen näissä peltitöissä. Mutta kohtuu hyvin on löytynyt vielä peltiä, mihin saa hitsattua kiinni peltiä, että se ei häviä vaan eiltä poikki. Se on hyvinkin positiivinen asia. Eihän se varmasti ikkuinen ole. Nyt pitää yrittää että epoksia kaikille sinne, missä on käytetty pellille ja sitten kotelosuojia työntää joka kohtaa, mihinkä saapii vaan työnnettyä sitten. Jospa sillä nyt saataisiin ainakin lisää vuosia ja on sillä nyt ainakin vähän sitten peltiä, mihinkä seuraavan kerran tarttuu taas peltiä sitten. Et nyt on ollut kohtuu hyvää keliä tässä, niin on pystynyt pihalla puuhailemaan.
Tämä pop-up-teltta on tässä, missä viime syksynä pihakonne ja koopioitakin tehtiin silloin vesisotteessa. Mutta kyllähän tämä tietyllä lailla mukavampaa tietysti olisi, kun olisi kunnon tilat, missä tehdä tämmöisiä, mutta yritetään nyt värkätä edes vähän se tätä hommaa eteenpäin. Vähän huonosti tämä on edennyt tässä kesän aikaa. Mutta peltityöt ei mitenkään mahdottomat ole ollut. Ne ei välttämättä ole kaikki ihan kaikkien tieteen sääntöjen mukaan tehty, mutta sieltä missä on tarvittu, niin on läpi saamalla hitsattu ja missä on sitten semmoisen, missä on niin tullut pahit sillä sitten niin helmä alapäät ja nuokki, että niin kuin alkuperäisestikin. Et sen suhteen. Toivon, että ensimmäisellä leimalla ei löydy ainakaan lisää hitsattavaa, jos tämä nyt ei kovin montaa vuosikymmentä mene, että minä saan tämän leimakuntoon. Tämä antaa pontta tietysti siihen tekemiseen, kun saadaan hommaa eteenpäin ja vähän edistystä ja sen parissa kerkkii touhuamaan, niin se antaa vähän virtaa sitten tehdä lisää ja enemmän asioita. Nyt on ottanut kuitenkin ihan selkeästi eteenpäin askeleita tämä homma, niin ihan mukava on tehdä. Tuo apukuski lokasoja pitäisi käyttää irti, niin saisi nuo taastapuolet käyttöä alareunat ja kaarareunat läpi. Minä tästä toisesta pikkusen hiekalla vähän rouvasti puhalsin nämä läpi. Tuolla on roski. Hiekka. Ne on kovat. Nämä ehkä tarvikelokaarit nämä saattaa. Nämä on joskus ehkä vaihdettu. En tiedä. Saattaisi olla. Mut putsailee nämä alareunat ja nämä ja vettää tänne epoksin sitten. Eiköhän ne nekkiin mene taas eteenpäin. Ruvetaan olemaan kohta näissä koritöissä silleen, että leiman välttämät on ainakin, että ei leima, se täällä pitäisi olla sanomista, että tuostakin meni meisseli tai milläpä se sitten tökkiikään nykyään noita läpi. Tuosta sain lahjoituksena osiakkiin vähän se. Siinä tuli takapenkit tuli toiset, niissä on ainakin ne sisustat ehjät, kun tuo purettiin tuo sisusta poikki, niin siellä oli hiirenpessä ja vaikka mitä tuolla takapenkkiin sisässä. Niissä oli ne vyllingit kyllä niin mutusteltu ja kustu ja vaikka mitä, että niitä ei kehannut sinne jätte. Niin tuossa on mulla nyt toiset takapenkit. Pikkusen eri kuosilla on nuo penkit, mutta katsotaan vaihdetaanko siihen noista entisistä penkistä nuo pintaosat. Tuossa on penkit. Nuo on ne vanhat penkit. Puoliso pesi ne tekstiilipesurilla tuossa. Nuo on vielä. Sillä muutama tupakin jälki on tuolla takapenkin istuinosassa, mutta nuo verhoilut muuten ihan siistit niissä. Eikä tässä nyt mitään museoautoa olla tekemässä, mutta onhan se aina tietyllä lailla mukavampikin, on siisti. Tai mitä siistimpi, niin sitä siistimpi. Mutta sieltä tuli muita pisteosia, sieltä tuli jarrurumpu ja muutama vetoakseli ja pisteossaa, peilinkuoria ja mitähän kaikkea siellä olikaan. Siitä on mennyt hommat eteenpäin. Sitten silloin kesälomareissulla kävin hakemassa sitä Pajakuokkala Racingiltä tämän kuskin puolen valon kehyksen, missä on parkkipaikalla ja ne, sehän mulla on tässä puutteena ollut, niin se on olemassa siihen kanssa nyt. Puutteitahan nyt tietysti on vieläkin, etupuskurihan tästä puuttuu kokonaan, sitä ei oo. Ja varmaan kaikkea muutakin, konnelaatikon väliset pultit, kartanin pultit, kaikki tuommoiset, iso osa pulteista on katteessa. Mut niitä ruvetaan sitten metästelemään, kun päästään tekniikkaa kassaamaan. Ja tää pitää itsellään vaan yllällä, että mitä kaikkea puuttuu. Konepelti ei ole paras, se on pikkusen vientynyt ja siinä on vähän jälkeen. Näitä on vähän huonommin ollut tarjolla, mutta ilmeisesti tuommoinen tuulipelti, mikä on sekin Lontollaan tuolta, niin semmonen olisi tuossa tarjolla. Tuulilasin tarvii. Se joku varaosaputka sitä ainakin tuolla netissä mainosti, että heillä olisi, en ole vielä kysynyt.
noille listoille tarvisi ilmeisesti tuota kiinnikesarja. Sitä pitää kysellä lasiliikkeestä ja tuolta, että vieläkö sitä saapi. Josta oli lukevina, niin ne yleensä hajoaa aina, kun ne irrottaa. Että varsinkin, jos ne on pitempään paikalla ollut. Joku vuosi sitten jostain luvi, että oli vielä saanut jotain kautta, mutta en ole vielä kerinyt kyselemään. Tässähän on tuo lasi. Siinä on halakeema ja sillä on aikamoinen häränsiliime ja se on pystystäkin halaki tuolta reunasta. Niin. Siitä oli joskus 10 vuoden takkaa jo merkintä. Olisiko ollut edellisellä leimalla, kun se on leimattu, niin silloin on ollut jo korjauskehotus, että lasi on huono. Ja se on kyllä huono, siitä ei pääse mihinkään. Mut joo, tämmöstä edistystä. Konetta en oo kerinnyt kassaamaan, se kans pitäisi ruveta putsailemaan osat ja läppäämään venttiilit ja kassaamaan se kans. Ja saisi nostaa sitten kannen koneeseen paikalle. Se ruppaisi, alakertahan meillä on kasassa jo siinä. Tuota, siitä mä sitä homma vaan etenis, kun laiska mies kerkkis ja kehtos tehdä. Ei tässä ole verottanut nyt vähän tuo mökkihomma ja sitten tietysti tuo rengashomma ja muuta. Ei ole ihan joutanut joka kohta niin paljon kuin olisi halunnut. Tämäkin on huomattavasti vähemmän edistynyt, mitä arveli, että se edistys, mutta jospa tässä nyt vielä jotta kerkkis tekemään. Mutta ei se ole kokonaan hautautunut to-do-listalle, että kyllä tämä on niin kuin ajatuksissa ollut. Oikein kiva olisi saada tätäkin hommaa eteenpäin. En ole sen enempää kuvannut tästäkään, mutta minä olen tehnyt tätä hetken silloin, hetken tällöin, muutamana iltana vähän enemmän. Tästä nyt ainakin, jos ei muuta, niin käytiin vähän läpi, mitä on tehty. Ja nyt on nuo mätähommat isolta osin tehty onneksi. Että kovaakin peltiä onneksi autosta löytyy, että ei tarvinnut 4 tolokulla peltiä hommat. Mut joo, tämmöstä. Miltä näyttää katselijan silmi homma. Hidastahan tämä on ollut, mutta pientä edistystä kuitenkin. Ja sitten tietysti kiinnostaa, että onko monella vielä takavetokorollia harrasteena kautta käyttöautona. Ei näitäkään enää liikkoa liikenteessä oo. Jospa se tämäkin vielä joskus saatais leimaa ja piästäis vähän kruissailemaan. Eipä mitään, minä rupean vähän puuhailemaan, niin saahan taas vähän hommia eteenpäin. Palataan tuossa taas aiheessa. Morjens!